Noniin. Se olisi taas päivän tikkuvideon aika. Hyvä, kun mä aina jätän tässä sääntämisen tähän kohtaan, kun me ollaan toi kuvaus ja menossa. Nolottaa aika paljon niin kuvata näitä täällä, mutta ei se mitään. Toi, aivan ensiksi haluaisin pyytää syvimmästi ja nöyrimmästi anteeksi aiheuttamaani väärinkäsitystä ja misinformaatiota. Faktantarkistajat ovat tulleet siihen tulokseen, että Helsingin keskustassa ei ole yhtään kenelläkään yhtäkään mitään vaatimaa. Ei millään yhtiöllä. Johon saatoin viitata lausunnossani, että siellä olisi Paulikin pahtamo. Saatoin viitata mahdollisesti Meiran pahtamon Vallilassa, joka on siis Meiran ja Vallilassa. Eli en ymmärrä, mistä olen muodostanut tämän käsityksen, että olisi tilanne jonkun toisen tyyppinen. Suuret pahoittelut tästä. Nöyrin. Ja sitten voimme ehkä mennä asiaan. Eilisen videon kuvaamisen jälkeen ajoin sieltä Los Angeles Santa Barbaraan. Oli pikkuisen draamaa siinä. No ei ollut edes draamaa, mutta meinas olla draamaa, kun tuli sellainen tilanne, että hotellissa toi check-in päättyi. Ja sitten mä en ollut vielä siellä. Toi oli päättymäisillään ja mä en ollut vielä siellä. Mutta homma meni hienosti. He oli erittäin joustavia ja kyllä sain avaimen ja kaikki meni hyvin sitten lopulta. Tänä aamuna oli erittäin hidas aamu, en tehnyt mitään, löllin sängyssä eikä tosi kauan, puhuin puhelimessa ja mitä ikinä, ratkaisin sote-ongelmat Suomeen ja kaiken näköistä muuta siinä härvestelin siinä aamulla. Mutta sitten tuli hetki, jolloin päätin, että nythän mä lähden Ronald Reaganin ranchille. Ronald Reaganin ranchille. No, se ei ollut auki. Niin, en pääse sinne. Se ei ollut keskiviikkoisin. Mikä on tosi outoa. Weird Reagan. No anyway, niin hätähän ei ollut tämän näköinen. Santa Barbara on täynnä kaiken näköisiä museoita ja nähtävyyksiä. Täällä on vaikka mitä aktiviteetteja, jos haluaa sitä tehdä. Mä en halunnut tehdä niistä mitään, eli en mennyt niistä mihinkään muuhun vaihtoehtoon, vaan totesin, että nyt on se viinikierroksen aika. Millainen viinimaistelu? Sitten maistelin vähän ja sitten maistelin vähän enemmän. Niin, nyt on maisteltu. Maistettu. Joo. Sitten viinin maistelun lisäksi niin tulin tähän syömään. Ja söin juuri mustekala. Ceviche. Annoksen. Mangolohta ja kaikki oli sairaan hyvää. Että kyllä on elämä ihanasti. Elämä on nyt ihanasti. Se, miksi mun näkö nämä molemmat kädessä, johtuu siitä, että mun tikkuhan on tässä pöydällä. Et jos joku epäili, että tämä ei olisi niinku tikkuvideo, niin tämä on edelleenkin tikkuvideo. Vai mun tikku vaan ei ole käsissä. Noin. Sitten mitäs muuta? Huomenna lähden ajamaan toivottavasti kohti 17 Mile Drive, joka on tästä pohjoiseen noin 3.5 tuntia. Täällä on nyt sellainen ikävä tilanne, että täällä on toi metsäpalo, tai mikä, miksi tämä sitä kutsuukaan, aavikkopalo. Täällä menee lääntys ihan lähellä tuon Big Surissa. Ja sinne ei välttämättä
pääse ajamaan sinne rannalle. Jos käy niin ikävästi, että mä en pääse sinne rannalle, niin ihan ei ole tämän näköinen. Mä voisin kiertää, en vaan näe sit niitä rantamaisemia, mutta mä voisin kiertää sisämaan kautta tota. Anteeksi. Sisämaan kautta kiertää sit sinne Timmal Drivelle. Sieltä mä oon vuokrannut pyörän. Menen sinne pyöräilemään 17 mailia. Sehän on ihan mielenkiintoinen hetki myöskin, koska en pyöräillyt mitkään aikaan yhtään. Myös vähän persikipeenä. Mutta niinhän se on välillä, jos on ollut kivaa, niin voi käydä. Joo. Mitäs? Joo, huomenna sitten on sit sieltä 17 Mile Drivelta, niin sieltä menen sitten. Olen varannut San Franciscosta majoituksen. Sitten Airbnb, että pääsee vähän peseen pyykkiin. On niin kauan jo reissussa, ettei matkalla ole kuin enää maahan puhteita vaatteita tarpeeksi. Niin sinne, ja muutenkin oli siis kiva, kivan näköinen paikka. Ne, jotka on kyllä vielä vahvistanut, että pitääkin katsoa, että onko se vahvistanut jo. Mitäs muuta? Santa Barbara on siis tosi kiva paikka. Mä voin kävellä. Tää sää on aivan amazing. Siis aivan amazing. Täällä on samaa aikaa siis sekä lämmin että tarpeeksi viileä. Kaikki käy. Ei tuule ja tuulee tarpeeksi. Aivan uskomaton. Uskomattoman ihana sää. Arnevi. Kato, käykö tää nyt sulle? Arnevi sanoi, että viinijuonti hetket on elegantteja. Mä ajattelin nyt imitoida. Eikö se ole ihan hyvä? Tässä on kuitenkin tätä valokontrastia. Ja on vähän likainen lasi. Kuka sitä on koskenut tuonne? Ja siitä paitsi on kyllä vähän nyt... On vähän nyt tota... On pieni rikkarokassa kyllä se, että tää on valkoviinilasi ja viiniä tarjolla on siitä, että sehän taas nyt pihdota, jos muuten täydellisen hetken. Mut joo. Mitäs muita palautteita mulla olikaan teille? Kiitos vinkkeistä Minna Santa Barbaraan. En mennyt yhteenkään, koska yritin mennä. Mutta sitten Ronald Reagan ei ollut auki, niin sitten miinijuonti tuli tilalle. Kyllä mä uskon, että sä ymmärrät mua. Aina ennen on ainakin ymmärtänyt, kun nää hetket tulee. Se on mentävä silloin viinimaisteluun, kun viinimaistelulta tuntuu. Mä toivon, että mä saisin huomenna lähetettyä teille video sieltä. Sieltä 17 Mile Drivelta, mutta katsotaan, kuinka mun käy. Palataan huomenna. Terveisiä Santa Barbarasta kaikille. Toivottavasti teillä on siellä yhtä ihanat säät kuin täällä on. Ei ole, mutta olis edes joskus yhtä ihanat. Hei. Hei.